Lehtori Nurmio tässä terve. Tällä videolla mä esittelen teille ehkä Suomessa harvemmin nähdyn veneen, eli Askeladden C97. Jo useamman kerran on tuossa venemessuilla kysellyt, että koska tämmönen vene saadaan messuille esille, ja vielä ei ole Suomessa messuilla nähty, niin päätin sitten lähteä katsomaan tonne E3 Marinille Porvooseen. Siellä oli tällainen vene tullut näytille. Eli tää on tämmönen 9,6 metriä pitkä ja 3,2 metriä leveä vene, mihin on saatu mahtumaan aika hyvät tilaratkaisut. Eli ei todellakaan mikään perinteinen tilaratkaisu kyseessä. Löytyy takahyttiä, keulahyttiä ja mukavat keulakannen tilat. Painoltaanhan tää vene on tommonen 4500 kilon luokkaa ja 10 henkilölle on tarkoitettu. Siinä vähän vilahtikin jo WC-tiloja, mutta lähdetään katsoa tarkemmin tosiaan, mitä tästä veneestä löytyy. Ja aloitetaan ihan täältä uimatasolta perältä. Tässä on 2 moottoriasennus, niin sinne jää silti ihan hyvät tasot molemmille puolille säilytystilojen kanssa. Ja siinä on sähköinen ankkurivinssi. Tähän on hyvin saatavilla erilaisia varusteita. Palataan noihin hintoihin ja muihin tuossa videon loppupuolella sitten. Ja sitten tässä on tämmönen taso välissä, mitä pitkin pystyy kävelemään, ja se jää sitten kaasujousella tolleen ylös silloin, kun kipataan moottorit sitten yläasentoon. Ja moottoreista puheen ollen, niin tässähän on nämä 300-heppaset Mercury V8. Saatavilla on myös Yamahan 350-heppaset uudet V6 joystick-ohjauksella. Tai löytyy myös sitten yksi moottoriasennusta, että laitetaan yksi 400-heppanen perämoottori. Toisella puolella löytyy uimatikas tuolta sitten uimatason alta. Se on hyvin siinä käytettävissä, ja kaiteita ja knaapeja tästä veneestä löytyy hyvin, eli tässä on hyvä tämmönen, mistä ottaa kiinni heti tässä uimatason lähellä, ja ihan perässä knaapi. Samoin löytyy tuolta kyljestä ja keulasta knaapeja. Lähdetään katsomaan tuonne sisäpuolelle, sisätiloja tai avotiloja tässä tapauksessa. Siinä on tämmönen kätevä luukku. Tuossa vilahtaakin vähän kulkuu sinne peräkajuuttaan, mutta ei mennä sinne vielä. Hyvän kokoinen auringonottotaso tossa. Mä jätin tarkoituksella tähän niinku pressun toiselle puolelle päälle ja toiselle puolelle auki, niin sitten nähdään sekin tossa myöhemmin tarkemmin. Mutta katsotaan vähän näitä tiloja, eli tässä on tämmönen aika hyvän kokoinen, sanotaan U-mallinen kautta L-mallinen sohvaryhmä sähkösäätöisellä pöydällä. Se säätyy tosta ihan. Toki täytyy nappia pitää pohjassa ja vähän tätä tässä nopeutin, että se ei ihan nopeasti mene siinä, mutta siitä saa sitten myös varavuoteen, jos oikein monta yöpyjää veneeseen sitten tulee mukaan. Ja katsotaan tätä pentteriä seuraavaksi. Siinä on tämmönen näppärä kansi. Sen saa jätettyä joko tuohon suojaksi tähän suoraan kohdalle, tai sitten mä näytän kohta toisen asennon. Ja allas on tämmöisen suojan alla, jolle on sitten varattu tuossa myös paikka, missä sitä voi säilyttää. Toimii varmaan jonkin sortin alustana kautta leikkuulautanakin myös tää sama. 2-levyinen liesi. Ja katsotaan sitten miten toi sitten laajenee tossa, että sitten kun aletaan oikein kunnolla kokkailemaan, niin millaisen työskentelytason tohon saa. Eli toi on nyt lukittautuneena tavallaan tohon asentoon. Ja sitten kun tosta kannesta ottaa kiinni, niin se liukuu tuolta sit kiskoja pitkin niin ihan tonne perällä asti. Se tietysti blokkaa tässä kohtaa ton kulun tonne taakseen. Tätä käytetään sitten harkiten tässä asennossa. Mutta hyvän kokoinen taso tulee, että ruoanlaitto pitäisi kyllä ihan hyvin onnistua. Tässä on aika hyvin, sanotaan, käytetty tilat, niin jos puhutaan 9,7 metrisestä veneestä, niin tähän on saatu mahtumaan aika paljon erilaisia asioita. Säilytystilat, ne on ihan asiallisia, aukeaa tolleen saranoituna. Osassa näissä on sitten tollasia juomapulloille, mukeille, laseille paikkoja, ja osa on sitten ihan puhtaasti vaan säilytystilaa. Mitään semmosia stoppareita, pehmostoppareita näissä ei ollut, että tolleen kun avaa tosta ton ja laittaa kiinni, niin sitä ei mikään siellä jarruta sen kummemmin. Sanotaan, että
hyvin on niin kuin hyödynnetty kaikki mahdolliset tilat tässä, ja tässä on tietysti tämä, mihin saa noin aterimetkin sitten laitettu, ja tuosta näkeekin heti, että lattian allakin on myös hyödynnetty toi tila. Eli se on tosi, tai sanotaan, että siitä saa kyllä plussaa tää vene, jos ajatellaan, että pidemmän reissun aikoisi tehdä, niin nämä on kyllä käytetty hyödyksi. Ei voi sanoa kaikista samaa, että olisi samalla tavalla kaikissa veneissä käytetty jokainen pienikin lokerikko hyödyksi. Sitten löytyy kunnon jääkaappi pienellä pakastelulokerolla. Ja sitten on lisää noita vetolaatikoita sitten, mihin saa erilaisia tavaroita. Ja voimme tässä kohtaa paljastaa, että veneen hintaluokkahan on semmoinen pyöreästi 400 000 €. Ja se kaikkia kiinnostava huippunopeus niin on siellä 44 solmun luokassa. Ja tosiaan U-mallisen tästä saa tästä istumaryhmästä kääntää ton selkänojan tohon eteen. Niin ajon aikana se on tietysti kiva, että pystyy istumaan kasvot menosuuntaan ja mukitelineet totta kai löytyy siitä. Saa sitten useammallekin samaan aikaan mukin siihen pysymään. Kätevän oloinen ja jämäkön oloinen pöytä. Sitten vilkastaan tätä kipparin paikkaa. Siinä on hyvä tommonen istuin, missä on myös korkeammassa istuma-asennossa ajoasento löytyy. Ja tossa on aika hyvät näkymät käytännössä joka suuntaan tästä kuskin paikalta, kipparin paikalta. Ja aika hallitsevana tossa näkee jo ton, että siinä on jopa 22-tuumainen plotteri. Ei ole ihan joka veneessä. Siinä näkyykin vähän käyttökytkimiä. Sitten löytyy Fusionin stereoiden käyttöpaneeli. Tosin stereoita pystyy ohjaamaan kyllä hyvin tuolta ison kosketusnäytön kautta myös. Ja tää on siitä mukava tää vene, että tää on varustettu sekä keulapotkurilla että peräpotkurilla. Ja sitten mietitte, että on vielä 2 moottoria, niin tällä pitäisi rantautuminen alkaa jo onnistumaan. Siinä on sitten sähköinen ankkurivinssi ja siellä on sitten Veikin trimmitasojen käyttökytkin ja kaukohallintalaite ja sitten tuolle isolle näyttöruudulle vielä tuommoinen pieni kauko-ohjain. Ja aika hyvä varuste löytyy sitten tämmöinen kauko-ohjain, eli tietyt toiminnot pystytään sitten hoitaa kaukosäätimellä ja se oikeastaan onkin aika hyödyllinen tämmöisessä veneessä, kun tuosta kipparin paikalta tonne knaapeille niin alkaa olla jo vähän matkaa. Että se on hyvä olla jo kaukosäädin ja sanotaan, että aika suositeltava varuste. Täältä löytyy täältä kosketusnäytöltä tosiaan muutakin kuin vaan tää kartta, eli löytyy musiikkia ja tietenkin mittaristot, jotka on kaikki nyt täällä, ettei ole semmosia erillisiä analogisia mittareita. Musiikkiin saa tietenkin liitettyä sitten oma puhelimet tai muut langattomat laitteet totta kai tänä päivänä. Ja mittaritiedot ja kaikki tämmöiset, niin ne on hyvin saatavilla, kun on tuossa kartan reunalla. Tai sitten voidaan valita ihan semmonen yksittäinen näkymä, että mikä on pelkkää mittareita. Ja aika hyvin näissä on saanut myös semmoista jaettua ruutua, että osassa näytetään toisia tietoja ja siinä näkyy vähän speksejäkin, että vähän tätä on jo käytettykin, tätä kyseistä venettä. Siellä oli vähän lukemia jo. Ja moottorin käytinnopeusmittarit oli siinä alhaalla. Ja valo-ohjaukset esimerkiksi pumppujen ja kaikkien muiden, niin nekin löytyy tietenkin tänä päivänä myös täältä. Toki tuolla hyteissä, niin siellä on tommosia himmennin kytkimiä, että saa säädettyä valon kirkkautta. Tuossa tosiaan vielä toi istuin, niin siinä on etäisyyssäätö ja sitten myös toi asento siihen korkeampaan istuma-asentoon tai seisten ajoon. No sitten semmoinen erityisratkaisu tässä, että päästäänkin keulaan täältä sisäpuolelta, eli täällä on ihan hyvät tämmöiset keulakannen tilat, auringonottotasot suorastaan, mikä on ehkä niinku, no sanotaan kyllä näitä näkyy veneissä, mutta ja ehkä yleistymään päin, mutta todella niinku näyttävä ratkaisu ja todennäköisesti ihan myös käytännöllinen, jos se keli sattuu suosimaan
Toki joku voisi ajatella, että mitäpä Suomessa, milloin semmosia kelejä on, mutta kyllä niitä aina välillä osuu. Ja mukitelineet löytyy siitä totta kai sitten ja kaiuttimet ja muut. Täältä löytyy köysitilaa ja siellä on myös tuonne pienet portaat, jotka sitten taittuu tosta. Helpottaa rantautumista. Tässä kuitenkin on sen verran jo korkeutta veneessä. Kaiteet ehkä kohtuullisen matalalla, että saa varovasti liikkua. Aika hieno varuste on sitten tää, jos se oikeasti se keli sattuu suosimaan. Tää toimii sähköisesti sitten tää katto saadaan auki. Käytännössä koko katto, se ihan pieni pätkä jää tonne loppuun, kun tää on tämmönen kangaskatto. Niin todella niin kuin hyvä Suomen olosuhteissa, koska ei tiedä, koska se vesisade yllättää. Niin siinä on aika nopeasti nappia painettu. Tuolla takapäässä on myös sitten tommonen pressu, mutta katsotaan se sitten tossa myöhemmin. Se ei ole ihan noin automaattinen. Siinä on vielä tommonen jalkatuki sitten tolle istuimelle. Lähdetään katsomaan sitten seuraavaksi tonne keulakajuuttaan, että mitä se sitten pitää sisällään. Tänne kun astuu muutama askelma alaspäin, niin tästä löytyy heti näitä sähkökäyttöpaneeleita ja tankkien mittareita. Tässä on aika isot tankit, sekä polttoainesäiliötä että vesisäiliö. Siinä on maasähkö ja se olikin tässä kytkettynä samaan aikaan, niin sai sähkölaitteita käyttää ihan rauhassa. Nämä on omien oviensa takana. Tuo keulasta paljastuu ensimmäisenä keulakajuutta. Siellä on tommonen kiinteä parivuode ja sieltä löytyy runkoikkunat, tuo valoa sitten ja niihin saadaan verhoja ja ihan sanotaan semmonen niinku reilun kokoinen vaatekaappi löytyy tästä tangolla. Ja sitten tuolta sivussa on myös hyödynnetty näitä tiloja, että sinne saa myös tavaraa sitten säilöön sekä tohon päälle, että sitten kun avaa ton kannen, niin myös sinne. Siinä näkyy vähän noita verhoja sitten. Ja löytyy kattoikkuna. Saa tolleen vähän piilotettua, että jos on kirkas päivä niin, tai valoisa kesäyö, niin saa varjostettua sen. Ja mitä nuo sängyn mitat on, niin sehän aina tietysti kiinnostaa. Eli pituutta tällä on tommonen vähän alta 2 metriä. Eli ei mikään niinku ihan kaikista pisin mahdollinen. Ja sitten taas leveys tuossa leveimmässä kohdassa, niin ollaan siellä vähän alta 160 sentissä. Et leveys sinänsä ihan ok ja seisomakorkeutta löytyy semmonen 196 senttiä. Sen kokoinen hytti. Mutta plussaa tosta, että se saadaan ihan ovella suljettua. Ja vilkaistaan sitten tää WC-tilat tässä ja tää onkin sitten ihan erillinen suihku tossa ovella rajattuna ja katsotaan vähän millaisia lokeroita täältä löytyy. Tekniikka on tietysti tuossa altaan alla piilossa ja sitten tuossa ylhäällä on hyvän kokoiset kaapit, mihin saa tavaraa. Et kyllä tässä semmoista niinku asuttavuutta on selkeästi ajateltu tässä veneessä. Et tilat löytyy ja tosiaan tää suihku, niin tämähän on tosi hyvä ratkaisu, että se on erillisenä. Että sitten ei kastele koko vessaa, kun käy suihkussa. Siinä joko istualteen voi ottaa ton suihkun tai löytyy tästäkin nyt aika hyvin seisomakorkeutta. Eli tää tila on tommonen joku 190 senttiä noin suurin piirtein tuossa korkeimmalla kohdallaan. Sen kokoinen tila. Kyllä tälleen kun on vajaa 10 metriä pituutta, niin alkaa kannealtakin tiloilla kokoa löytymään. Lähdetäänpä sitten katsomaan tonne peräänpäin ja siellä onkin sitten semmonen hyvä bonus tässä veneessä, mikä on tänä päivänä ehkä vähän harvemmassa veneessä löydettävissä. Mutta nuo perämoottorit mahdollistaa sen, että täällä takana onkin sitten tilaa, ne ei mene moottoreille. Niin täältä löytyy ihan hyvän kokoinen hytti ja pistetään ensin valot tänne päälle, niin näkee paremmin. Ja täällä on ikkunoitakin, ei tule niin ahtaan paikan kammoa ja ei tässä nyt muutenkaan, tää on aika tilavan kokoneet. Aika paljon pienempiä punkkia veneistä tuppaa löytymään. Siellä on sitten toinen ikkuna, missä on avattava tuuletus. Se menee sitten tonne avotilan puolelle tai tonne matkustamon puolelle, saa siitä avattua. Saadaan ilma vaihtumaan.
Säilytystilat on, sanotaan, oli ehkä yllättävän isot, että ihan kunnollinen vetolaatikko, että tänne oikeasti saa jo tavaraakin mahtumaan. Ja tietysti tuossa on tuota tasoa, missä voi muutenkin sitten viikata vaatteitaan. Ja jos ton keulahytin pituus ei riittänyt sängyssä, niin täällä onkin sitten ihan riittävästi pituutta. Eli mennään jo melkein 240 pituudessa ja leveyskin on tommonen 125 sentin luokkaa. Että tää on vähän kapeampi, mutta sit pituutta riittää. Ja korkeutta täällä, niin kuin sanoin, niin täällä mennään jo yli 1,20 m. Tää on ihan hyvän korkuinen lattiasta kattoo. Siinä näkyy vähän, että täällä on fendareille, leputtajille on paikat. Harmillisesti vaan kylläkin 3. Ja sitten tässä vähän tekniikkaa tuossa samassa kohtaa tuolta alta. Et sieltä löytyy erilaista pumppua ja muuta. Mutta tosiaan tuo takatila pressu ei ole ihan tommonen sähköinen napista painettava, mutta ehkä kuitenkin yksi markkinoiden helpoimmista ratkaisuista. Eli se tulee tosta tommosena verhona. Tosin toi takaosa tuolla, niin se onkin sitten vähän hankalempi. Että tää ei ole ehkä ihan niin näppärä kuin on noissa tietyissä Marekseissa ja nykyään Aquadorissakin. Täällä on kans melkeinpä semmonen 2 metrin luokkaa on toi seisomakorkeus tässä itse oleskelutiloissa. Eli jos 2 metriä on pituutta, niin sit joutuu vähän nöyremmässä asennus menemään, mutta semmonen keskimittainen seisoo suorana täällä kyllä kaikkialla. Yksi huomioarvoinen asia, että sivukansihan tässä sitten ei oo, että mikä pitää rantautuessa huomioida. Että tosiaan se kaukosäädin tulee kyllä tarpeeseen, kun tällä rantautuu. Että aika kiirettä saa pitää. Mutta tosiaan tällainen vene Askeladden C97. Sanoisin, että aika semmoinen luonteva jatke Daycruiser-veneilijällä olisi siirtyä tällaiseen. Tässä on kuitenkin Suomen vaihteleviin sääolosuhteisiin tarjoaa aika paljon lisämukavuutta toi sähköllä toimiva katto. Ja sitten tässä on tosi hyvin käytetty tähän vajaan 10 metrin tilat hyödyksi. Pistä ihmeessä kommenttia tuohon videoalle, että mitä mieltä oli tilaratkaisusta. Ja kanavan tilaamistakin kannattaa harkita, sehän on täysin maksutonta. Ja muista tietenkin tykätä videosta. Me nähdään taas seuraavilla venevideoilla. Se on moro.